Oikein hyvää iltaa, ihmiset. Tänään on 18. päivä marraskuuta, maanantai. Mä kerron teille tapahtumaketjusta, joka sai vähän asiaansa liian isot mittasuhteet, mutta sitten kun asiaa tarkemmin ajattelin, niin asialla on aikamoiset yhteiskunnallisetkin merkitykset nähtävissä. Mä pitkään mietin täällä työhuoneella, että pitäisikö tehdä jonkunlaista muistiinpanoa, pientä sketsiä, ranskalaisia viivoja, vai jatkaako tyylilleni uskollisena, eli puhua ilman muistiinpanoja. Päädyin siihen, että puhun ilman muistiinpanoja. Jotain aina unohtuu ja jotain tulee ehkä lisääkin. Mietin myös sitä, että miten tästä asiasta kertoisin. Kertoisinko sieltä täältä painottaa jotain vai kronologisessa järjestyksessä, noin ajallisessa järjestyksessä. Ajattelin, että kerron kronologisessa järjestyksessä, koska se on kuuntelijoiden ja katselijoiden helpompi hahmottaa tämä tapahtumaketju. Aloitetaan siitä, että avioeroni jälkeen mulla on ollut Länsi-Saimaan Sanomi, joka on Savitaipaleella, Taipalsaarella, Lemillä ilmestyvä paikallislehti, niin mulla on ollut semmoinen viha rakkaussuhde. Nimittäin silloin, ennen kuin mä olin eronnutkaan, niin ne uutisoi eronneesta miehestä sitä ja tätä ja tota. Ja mä sain siihen anteeksi pyynnön ja oikaisun. Se meni hyvin. Mutta kuitenkin se tietysti aiheutti melkomoisen tahran ihmiseen tuollainen uutisointi, että ei oteta tarpeeksi selville. Sen jälkeen tosiaan niin mulla on ollut aika neutraali suhde lehteen. Toisaalta mä näen, ettei väärin ymmärretä hyväksi sen, että maaseudulla toimii paikallislehti vielä toistaiseksi. Ja kun mä sanon toistaiseksi, niin on aivan selvää, että se tulee loppumaan historiaansa nähden suhteellisen nopeasti, koska ihmiset loppuvat levikkialueelta. Ja jossain vaiheessa tai alkuvaiheessa levikkiä korvaavat ne ihmiset, paikkakunnan ihmiset ja kesämökkiläiset, jotka asuvat muualla, mutta siinä käy niin, että se toinen sukupolvi siellä kaupungissa ei enää juuri lehteä tilaa. Kysymys on siis kannattavuudesta ja tässä samassa kupletissa on se, että kustannukset jatkuvasti nousevat, palkat, paino, talon kustannukset, kaikki muukin. Ja jos siinä sitten ilmoittajat ja tilaajat vähenevät, niin eihän se hyvältä näytä. Ja jos nyt katsotaan paikallislehtien kuolemaa, niin se on ollut aika kovaa maaseudulla ja isommillakin seutukunnilla. Mun kotipuolesta esimerkiksi oli hyvin voimakas lehti, joka kuoli, semmoinen kuin Hattula-lehti. 10 000 ihmisen kunta tällä hetkellä. Sitä nyt ei tietysti ihan voi tähän Länsi-Saimaan Sanomiin rinnastaa. Mä olen siis nyt viime aikoina kirjoittanut muistaakseni 2 kertaa kommenttia johonkin juttuun ja ne on julkaistu melkein tunnin sisään. Eli se indikoi siihen suuntaan, että siellä toimituksessa on tehty päätös tämän kommentin julkaisemisesta. Edellinen oli muistaakseni juttu, johon kommentoin. Se kosketteli tätä Savitaipaleen torialueen restauraatiota. No, mä olen ihan mielenkiinnolla seurannut Länsi-Saimaan Sanomien tämmöistä ketjuviestiä, missä aina seuraava ihminen haastaa toiseen ja ne on mukavia. Ja varmasti ollut hyvä idea
lehdeltä. Saadaan sitä paikallisuutta ihan konkreettisesti. Ja nyt muistaakseni 14. tai 15. päivä marraskuuta luin juttua Tuomo Jorosesta, joka on urheilukoskimiehen metsästys- ja urheiluosastohoitaja, lähinnä metsästyspuolen vetäjä siellä, ollut jo pitkään. Mä tunnen hänet sillä, että morjens sanotaan ja ollaan semmoisia näkötuttuja. Mutta se mun täytyy sanoa, että hän on ylivoimaisesti paras ja asiantuntevin myyjä, minkä mä oon näissä metsästyspuolen myymälöissä ikinä ja koskaan tavannut, että kiitos siitä hänelle. Meillä on kuitenkin ajatusmaailmassa viranomaisten petotyöstä hyvin erilaiset käsitykset, ja siihen mä halusin kommentissani puuttua. 15. päivä kirjoitin jutun, jossa puhuin vain metsästäjistä ja en puuttunut ihmisiin. Puhuin viranomaisista ja kerroin, että mun mielestä asia on päinvastoin kuin Tuomo ajattelee. Ja näinhän maailmassa voi ollakin erilaisia käsityksiä, eikä ne esimerkiksi meitä estä kohtaamasta esimerkiksi siellä myymälässä. Mulla on erilainen käsitys. Mulla on niin kuin laajempi käsitys siinä mielessä, että mä näen niin sanotut petoeläimet myös osana tätä kapenevaa lajistoa maailmassa. Siinä jutussa Tuomo sanoi, että hän penää viranomaisilta hieman löysempää linjaa näissä tappoluvissa suden ja ilveksen osalta. Mä taas sanoin, että on hienoa, että viranomaiset pitää tiukkaa linjaa ja meillä on tässä EU-regulaatiotakin ja mä laajensin tämän myös ilvekseen. Mun mielestä ilves, kettu, mäyrä, kyykäärme, ne on hyötyeläimiä, niitä ei pitäisi tappaa ollenkaan ja niille pitäisi määrätä itse asiassa antitapporaha. Ne kuuluu meidän luontoon ja sillä hyvä, eikä niitä ole paljon. Ja jos mä muistelen esimerkiksi nuoruutta, niin kyllä kyykäärmeen määrät on räjähdysmäisesti pienentyneet. Johtuen siitä, että niiden elinympäristöt muuttuvat, niin kuin monilla muillakin lajeilla. No, siis 15. päivä kirjoitin tämmöiseen ja ajattelin hyväuskoisuuttani, että eiköhän se teksti sieltä tule. Iltapäivällä sitten vähän kysyin, laitoin päätoimittajalle Länsi-Suomen Sanomiin, anteeksi, kysymyksen, että julkaistaanko, missä vaiheessa asia on. Ja sieltä tuli vastaus, että se on mennyt STT:lle moderoitavaksi. Mä kerron tästä STT:stä, siis Suomen tietotoimisto. Heillä on semmoinen toimituksesta irrallaan oleva osasto, johon lehdet ostavat tämmöistä palvelua, jotka katsovat, että sopiiko se kunkin lehden omaan tyyliin tapaa. Silti päätoimittaja aina viime kädessä päättää, mitä lehdessä julkaistaan, mitä ei lehdessä julkaista, ellei sitten ole joku vastikkeellinen vastikejuttu, joka on siis ihan välttämätöntä julkaista. Mutta tämmöisissä yleisöosastokirjoituksissa, mielipidekirjoituksissa, niin lehdellä on ihan oikeus jättää julkaisematta. Eikä tässä ole siitä kysymys. Jos mulla olisi vaan sanottu, että ei se julkaise, niin näin pienellä paikkakunnalla olisi tietenkin ollut kiva kuulla, että mitä siinä mun jutussa oli pielessä. Siinä sitten käytiin jonkun verran keskustelua päätoimittajan kanssa sähköpostitse. Mä lainaan sieltä yhden lauseen, mä laitan sen tuohon näkyviin editoinnin yhteydessä, missä hän sanoo, että se on nyt joko kadonnut matkalla sinne STT:lle, tai sitten siinä on ollut semmoista tekstiä, mikä on sopimatonta julkaistavaksi. Ää,
asia kuitenkin oli niin, että niin, ja mä pyysin päätoimittajalta, että hän palauttaisi mulle tämän tekstin, koska mulla oli kaksi tekstiä. Mulla oli siinä luonnos ja sitten se varsinainen. Ja mä rupesin tulemaan epävarmaksi, että kumman mä lähetin sinne, sen luonnoksen vai sen varsinaisen, niin se ei paljon eroa ollut. Ja hän sanoi, että ei hän pysty sitä ja antoi myös ymmärtää, että hän ei ole koko juttua nähnyt. Tietysti mä sitä ihmettelin, että onko päätoimittaja siirtänyt tätä julkaisukynnyksen käyttöä muualle ulos lehdestä itseltään. Vähän tätä ihmettelin, mutta ihan kohteliaasti, ei siinä mitään. No, asia meni siihen, että sieltä päätoimittajan suunnalta sitten mua rauhoiteltiin ja sanottiin, että mä voin vetää henkeä ja mä voin kirjoittaa kokonaan uuden jutun ja tarjota sitä lehdelle. No näinhän se menee, ei mulla nyt ollut tarjota mitään juttua, tämähän oli hyvin lyhyt kommentti vaan. Mä pyysin, että päätoimittaja toimittaa sen tekstin mulle takaisin ja katsottaisiin vaikka vähän yhdessä sitä, että opikseihän se on ennenkuulumatonta, että missä kohtaa mä mokasin. Sitä ei kuitenkaan Länsi-Saimaan Sanomien suunnalta saanut takaisin, ja niinpä mä otin tänne STT:hen, Suomen tietotoimiston moderointiosastolle yhteyttä, ja mä sain sieltä tämän tekstin paluupostissa, nikottelematta. Ensin mulle sanottiin, yllättävää kyllä, mulla on se puhelukin tallessa, että ei heillä ole, että ne häipyy välittömästi. No mä olin kuitenkin tehnyt sen verran taustatyötä, että mä olin ottanut selville, että ihan oikeussuojan vuoksi niitä säilytetään jonkun aikaa. Mä nyt en tässä sano kuinka kauan. Noin 10 sekuntia sen jälkeen se mun teksti sieltä löytyikin. Tämä on hyvin mielenkiintoinen asia, kun mä mietin tuota tekstiä. Minkä takia sitä ei voitu julkaista? Edelleenkin totean, että lehdellä oli täysi oikeus olla se julkaisematta, mutta minkä takia sitä ei kommenttina tässä voinut julkaista? Siinä ei Tuomoa mainittu käsittääkseni, muistaakseni nimeltäkään. Puhuttiin metsästäjistä. Ainoa taisi olla sellainen tehokeino, että puhuin vetelät villahousussa metsästäjillä. Olisin voinut käyttää sanaa pupupöksyissä, mutta enpä tullut ajatelleeksi. Tuskin se siihen kaatui. Tässähän nyt tietysti herää kaikenlaisia kysymyksiä, että miksi se lokattiin, niin kuin merimiehet sanoo. Johtuuko se siitä, että tämmöisellä maalaisseudulla ei voi eikä haluta kuultavan muunlaisia mielipiteitä esimerkiksi susista ja ilveksistä. Mähän on sitä kantaa, että tämä 300-350 suden kanta Suomessa, se on aivan liian pieni. Siinä tapahtuu jo varsinkin tuolla Varsinais-Suomen suunnalla tämmöistä sukusiittoisuutta. Ja nyt vielä toi aita, mitä lisää rakennetaan tuonne itärajalle, niin ikään kuin vähentää sitä verenvaihtoa tuonne idän suuntaan. Muualla maailmassa, otetaan nyt esimerkiksi Alaskassa ja suurissa osissa Venäjän maata ja Kanadassa susien kanssa tullaan toimeen paremmin. Susipelko on aika lailla samanlaista kuin käärmepelko. Mähän tuossa kirjoituksessani vielä nostin senkin esille, että kun kirjoituksessa mainittiin se, että kohta saattaa sattua pahoja asioita. Se on tietysti mahdollista, mutta kyllä nyt esimerkiksi näillä sähköpotkulaudoilla ihan toiseen malliin tapahtuu onnettomuuksia ja kuolemaan johtavia onnettomuuksia Suomessakin kymmeniä vuoden mittaan.
Eli pikkasen toivon siinä kirjoituksessa ja toivon edelleen jonkunlaista suhteuttamista näiden asioiden kanssa. Me ollaan niin paljon pahaa ihminen mulle luonnolle ja mulle muille lajeille jo tehty, että eikö se voisi jo riittää. Pyydän tässä samalla anteeksi Länsi-Saimaan Sanomilta, jos on päätoimittajalle pahaa mieltä aiheuttanut. Mulla ei ollut tarkoitus tämmöistä klippiä tehdä, mutta en mä kyllä uskonutkaan, että tästä näin iso juttu tulee. Sinänsä susiasiat ja luonnonsuojelu, ne on mulle hirveän tärkeitä. Sen takia mä lähdin tätä kaivelemaan ja tekemään. Mulla olisi riittänyt se, että olisi alkuvaiheessa heti sanottu, että emme haluta tuota kirjoitusta nyt tähän riittää. Tai sanoa, että tämä kommentointi on päättynyt. Helposti voisin tässä sanoa, että ihmiset miettikää lehtenne tilausta. Mä sanon, että miettikää lehtenne tilausta, tilatkaa paikallislehteä, pidetään sitä hengissä niin kauan kuin pidetään, mutta kyllä mä toivon, että tämmöisiä toimituksellisia ylilyöntejä, niin kyllä niitä tulisi vähän välttää ja olla vähän interaktiivisessa suhteessa niihin harvoihin kirjoittajiin. Ei siinä Länsi-Saimaassakaan näitä kirjoituksia liiemmälti lukijoilta tule. Tähän loppuun mä voisin sanoa sen, että tosiaan on hienoa, että meillä on tämmöinen lehti ja tilataan lehteä. Mulle tämmöinen länsimaisen median tämmöinen vapaus ja sanomisen vapaus, nyt vähän eri asia kuin sananvapaus, niin ne on aika pyhiä asioita ja sitä me voitaisiin tässä nyt miettiä, että onko esimerkiksi tämä mun kirjoitus semmoinen, että se piti poistaa tai jättää julkaisematta tai lakasta johonkin ja sanoa, että sitä ei ole olemassa eikä voida toimittaa takaisin mulle. Tänään mä sen tosiaan sain takaisin ja mä laitan tuohon loppuun sen teille ihmiset luettavaksi. Miettikää itse, että onko se sellainen kirjoitus, että sitä ei olisi voinut julkaista. Terveiset sinne Länsi-Saimaan Sanomien toimitukseen. Kiitos ihmiset, että katselit.